Oi tätä, oi tätä Bidenia. Patologinen valehtelija taas liikkeellä. Sehän tosiaan, kun se kävi Ukrainassa ja sitten se meni sieltä kipin kapin Puolaan ja se on nyt siellä Puolassa ollut ja siellä on sitten nyt neuvoteltu eilen ja siellä on käyty asioita läpi ja siellä oli pyörässä pöydässä sitten neuvottelupöydässä, niin tuli toimittajat sinne, ne sai hetken olla siinä kuvaamassa ja näin. Bideni sitten rupesi vetämään storia. Se rupesi taas vetämään huippustoria. Että tässähän ihan... Okei, eli se kertoi siellä sitten näin, että mitä tässä lukeekaan, että Biden kertoo Puolan presidentille, että hän halusi tulla kutsutuksi Bidenski. Se olisi halunnut olla Bidenski. Kun Puolassahan on, sehän on yleisin sukunimi, että siellä on aina joku ski-päätteinen, että no, miksi se halusi vetää tämmöistä juttua? No, totta kai, jotta se saa myötätuntoa isänniltä, että se olisi halunnut tulla kutsutuksi Bidenskiksi, ja se perustui kuulemma siihen, että kun hän sitten kasvoi tuolla Puolassa puolalaisten maahantulijoiden keskuudessa nuoruutensa ja kaikilla oli nimi sitten, joka oli jotenkin skipäätteinen, niin hänkin sitten olisi halunnut olla Bidenski. No sitten tässä tämä toimittajakin, että hetkinen, eikös Joe ollut kasvanut puertorikolaisten keskuudessa? Hetki sitten edellisvierailussa sinne Puerto Ricoon, kun se kävi, niin sehän se selitti, että se kasvoi puertorikolaisten keskuudessa. No, se on kasvanut vähän siellä sun täällä, riippuen aina kuka on kuulija. Sehän on aina sitten kasvanut siellä sun täällä. On se sellainen patologinen valehtelija. Oksa pois. Katsotaan lisää patologisia uutisia hetken kuluttua. Lahjoituksista ja kiitoksia kaikille tukemisesta. Joo, tässä on kyllä niin, en mä tiedä, pitäisikö mun nyt itkeä vai nauraa tälle uutiseen, mutta ajatelkaa nyt Kanadassa. Siellä tämmöinen organisaatio, joka vastustaa tätä hulluutta, tätä transsujen hulluutta, että kaikkeen urheiluun ja kaikkeen mennään hame päällä ja vessassa raiskataan hame päällä tyttöjä, siis poika. Sehän on se kuuluisin tapaus, se poika, joka koulussa rupesi kantaa hametta ja sitten se sai luvan käyttää tyttöjen vessaan. No sitten sillä rupesi hiirellä halut hyrrääsiä, niin luulen, että se on ihan hirveä tapaus. Sehän raiskasi siellä se pikkutytön sitten, tämä jätkä. No nämä vastustaa tätä hulluutta, mitä nyt maailmassa on. Tämä on tämmöinen organisaatio kuin Get Awake, eli herää.ca, niin Kanada, niin ne maksoi tuommoisen tienvarsimainoksen. Ja tämä BC Billboards, joka sitten näitä mainoksia myy ja järjestää, niin se totesi, että joo, ei, tämä on ihan ok, kyllä tämä. Laitetaan tämmöinen kampanja teille. Ja nyt siellä... No siitä on noussut niin hirveä haloo tuolla Kanadassa tuosta anti-transsu-kampanjasta, että niin, ne joutu sen poistamaan. Tai no sanotaan, että niin lampaita oli tämä firma, että se meni ja repi alas ne. Joo. Että tämmöistä. Joo. Antitranssut sai kyytiä. Kanada on kyllä, se on sekaisin. Ja niin kuin Yhdysvallakin ja moni muu. No tämä, josta nyt uutisoidaan nyt paljon tämä uusi huume, tämä Trang.
Siitähän on pari kertaa uutisoinut minäkin, mutta siitä tulee koko ajan totta kai lisää tietoa ja nythän tässä niin kuin lääkärit kertoo ihan hirveitä tarinoita. Ne sanoo melkein, että se lääke tekee ihmisessä zombin. Ja mikä siinä on kauheinta, niin mitäs tuo muuten pyörii täältä? No nämä juoromainoksia. Krasu tykkää juoromainoksista. Niin, mutta se oli tässä samassa, niin on se, että se kuulemma aivan sun ihon käpristää. Ja sun iho alkaa ihan mätäneen. Ja ajattelkaa, sitten idiotit vetää tommosia huumeita. Mutta kun nuppi on niin sekaisin, että ihanaa, tää on niin ihanaa. Mä oon ihan taivaissa. Oi. Mutta se on ihan kauhea tää nyt. Ja tääkin on kiinalaisten tuote. Kiina tällä hetkellä myrkyttää Yhdysvaltain nuorisoa fentanyylillä ja trangilla ja mitä vielä kaikkea. Siis kyllä Trump on oikeassa, kun se sanoo, että siis Kiina on meidän kanssa sodassa. Sehän siis on, nämä on sotatoimia, mitä Kiina harrastaa. Se salakuljettaa Jenkkilään nyt noita kauheita huumeita ja kartellit tienaa niillä hirveät rahat ja voi. Se on paha juttu. Mut sitten ajatelkaa tämmönen kun iho mätänee ja voi. No joo, mutta sitten tässä on kolmas. No tuo edellinen ei ollut naurun paikka, mutta tää on tässä on uutinen, kuinka tää South Park. Kaikkihan varmaan tykkää South Parkin, tää piirrossarja South Park, ne on ylimainiota, niin ne on tehnyt nyt jakson, jossa tää prinssi Harry ja hänen jetsettinainen tämä Meghan Markle sitten, ne kantaa tuossa kylttejä, että me haluamme yksityistä ja lopettakaa meidän katseleminen ja seuraaminen. Ja sitten toisessa vaiheessa ne on joka paikassa naamakalana nyt kameroiden edessä kertomassa, kuinka se kuningasperhe oli niin kauhea ja se piti jättää ja bla bla bla. Mutta tämä South Park on kyllä oivaltanut niin hyvin tämän, että nämä kaksi kuulkaa naamakalaa. Ja sitten ne vaatii aina, että he haluaa yksityisyyttä. Ei he halua olla julkisuudessa. Ja sitten ne on joka paikassa. Ja kirja kirjoitettu ja elokuvaa tehty ja mitä kaikkea. Joo. No tässä on järkyttävä. Tää on järkyttävä uutinen. Floridasta tulee tämmönen, että siellä oli 85-vuotias nainen, mummo, kävelyllä koiransa kanssa. Ja se sitten kävi hullusti, että se oli tuolla lähellä Fort Piercein tämmönen 3,3 metriä pitkä allikaattori hyökkäsi sen koiran kimppuun ensin. Ja sitten siinä on käynyt tietenkin tämä, että mummo Raukka niin yritti nyt sitten sitä koiraansa pelastaa siinä, niin se joutui itse sitten siihen allikaattorin hampaisiin. Ja sitähän oli yritetty pelastaa, sinne ei tullut sitten lopuksi, sinne ei saatu ambulanssiin ja poliisit oli ampunut sen allikaattoriin ja sitten oli helikopterilla sitä mumskia viety lujaa vauhtia sairaalaan, mutta kyllä se valitettavasti se